Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa taas Alphalandiin. Mulla on tänään vieraana pugilisti, ammattilaisnyrkkeilijä Juho Tolppola. Tervetuloa. Ei mitään, kiitos. Mitä kuuluu? Ihan kohtalaista. Parantele itteni tästä sairauksesta ja sydänlihastulehduksesta. Niin, sä oot just itse asiassa tulossa lääkäristä, kardiologilta. Mitäs kardiologi sanoo? Ei mitään, alkaa näyttää vähän paremmalta jo sen puoleen, että saa pikkuisen pyrkällä liikkuukin ehkä. Ei tässä vielä mitään, otetaan rauhassa. Hei, sulla piti olla matsi tuossa kuun alussa Vantaalla ja tota noin, niin sä sairastuit sitten siinä. Mitä tapahtui? Ei siinä mitään, siinä oltiin aika intensiivisesti reenattu ja oltu hommissa ja järjestetty tapahtuma ja kroppaa tullut vähän ylirasatusta ja keuhkoputken tulehdusta 4 kertaa tullut vuodenvaihteen jälkeen. Sitten oli tehtävä 1,5 viikkoa ennen matsia se päätös, että ei saatana, että mä voin tämmöistä lähteä selittelemään, jos tuolla on näin. Et mä pääsen kunnon sängystä ylös ja joka paikkaa kolottaa kuumetta ja kaikkea ja vitutuskäyrä kaakossa ja keuhkot tulee pihalle. Ja aika matto on alta lähtenyt urheilun suhteen, että katsotaan kesän jälkeen. Kesän näyttää miltä tuo lähtee urheilu kulkee. Sen mukaan eletään. Onko tämä niinku jotenkin epätavallista sulle, että sä oot, tuut sä usein kipeäksi? Tämä on ekan kerran muuralla, kun mä oon ennen ottelua kipeä. Mitä sä veikkaat? Mikä? En tiedä, ylirasitusta mä oon tullut ja kaikkea. Ja oot sä aiemmin? Ei, sille ei koskaan ollut tämmöistä. Oot sä aiemmin tehnyt samaa? Mutta ei, tässä on enää mikään nuori poika. Että. Niin. Jokaisen peiliin voi vähän katsoa. Paljon sulla ikää? 36. Niin, oot sä aiemmin samalla niin kuin tehnyt töitä samaan aikaa, kun sä oot toimistanut otteloihin? Niin kuin välillä on ja välillä en. Tällä hetkellä mä nyt oon ihan töissä koko ajan. Niin. Mä oon Vantaan kaupungilla duunissa, että sieltä nyt enin vaan otetaan. Ja se tarkoittaa sitä, että vaikka treenejä tulee 2 kertaa päivässä, niin duunit pitää hoitaa. Ja kyllä. Se, niin, se jokainen tietää, että siinä voi tulla vanhemmalle miehällekin vähän ylirasitusta. No näin siinä tapahtuu ja sitten kun sulla, sä oot kumminkin perheellinen mies, niin siinä on vähän kaiken näköistä. Siinä on kaiken näköistä ekstra hääräämistä. Samalla huomioitavaa, niin. Siinä saattaa jokunen yöuni jäädä. Aika vähän, kyllä, näin on käynyt. Paljon sulla tulee nukuttua yössä sun? Keskiarvo on varmaan 6 timmaa. Liian vähän. No mä menisin just sanoa, että se on kyllä liian vähän. Ja treenejä tulee päivässä? 2 kertaa parhaimmillaan ja kyllä sitä vähintään 3 tuntia tulee. Niin. Niin sit sen tietää kyllä, että kyllä siitä jokainen osaa laskea yksi yhteen. Niin. Mut voi se voinut vähän peilikin katsoa tuossa. No siis mun mielestä on silloin urheilija on niin kuin tyhmä, jos ei se lähde korjaamaan mitään, jos ei se uskalla katsoa itseään peiliin. Nimenomaan. Koska yleensähän se vika löytyy sieltä ihan peilikuvasta. Ihan peilikuvasta. Niin. Ja monesti vielä silleen, että tietää sen, että mitä olisi pitänyt tehdä toisin. Et se on ihan päivän selvää, että ne on vähän niin kuin ollut siellä jo arvattavissa ne asiat, että siellä olisi pitänyt jotain korjauksia olla, jotta olisi saanut paremman tuloksen aikaiseksi. Just näin. No mitä nytte? Nyt on turha, kun mennyttä saattaa kelattua eteen. Niin. Tässä on turha. Mietitään nyt. Otetaan tässä nyt vähän rauhassa vielä. Miten se lähtee kulkemaan? Sen mukaan mä teen vähän päätöksiä. Niin, urahan ei ole ollut mitenkään millään mittapuulla lyhyt. Että se on 25 vuotta nyrkkeilyä. Ja 175 ottelua amatöörinä, josta 135 voittoa. Ja siis todella mittava ura. Sä oot ollut, oliko se 2003 lähtien, niin 2001 lähtien ammattilaisena. Joulukuusta. Niin. Niin siinä on jokunen ottelu. Siinä on joku matsi tullut nyhjätty. Niin. Ja päivääkään vaihda pois, en tappiota. No ne tappiat voisi vaihtaa pois, mutta kyllä ne opettaa. No joo, mä menisin just sanoa, että yleensä sitä oppii tappioista, sitä oppii eniten. Niin. Näin se vaan menee urheilussa.
Siis jokainenhan osaa voittaa. Joo, se on kaikista helpointa. Se on helpointa. Niin. Ei tarvii kuin niinku kerätä se kaikki kunnia siitä. Kyllä. Ja näin, mutta silloin kun häviää, niin silloin sun pitää kestää kaikki se, mikä siinä mukana tulee. Saattaa olla häpeän tunnetta, kaikkea niin kuin, katumusta, mitä kaikkea sinne tuleekaan, niitä fiiliksiä, niin silloinhan se vaikeeta on ja silloin punnitaan se todellinen urheilija. Kyllä. Ja ainakin mä koen, että ilman niitä kuoppia, mihin mä astun, niin mä en varmasti olisi sama mies kuin mitä mä oon tänä päivänä. Niin, kyllä se vaan näin menee. Että se kuuluu asiaan. Ja elämään muutenkin. No näin se menee. Onko sun mitään semmosia niin kuin yksittäisiä parhaita hetkiä niin kuin sun uralta, mitä sä voisit mainita? Kyllähän noin e-moottelut ammattilaisen ollut sykähdyttäviä ja pienestä kiitapauksia ja EU-mestaruusmatsit, mutta aina ne on vähän mokattu välillä jollain ja tuomarit on ollut vähän vastaan ja kaiken näköistä, mutta niin. Turha tässä nyt on itkeä. Että. No ei, mun mielestä se on niin kuin vähän myöskin miehen mitta se, että osaa nähdä sen objektiivisesti sen asian. Niin, mutta ja realistisesti, että taso on ollut se. Niin. Että ei tässä niinku mitään Las Vegasia Mayweather-matsia ole tavoiteltu. Niin, ja sitten se, että Suomen olos mittapuulla. Kamppailussa se on hyvin helppoa, että on aina tapa voittaa. Et jos sä tyrmäät sen, niin silloin ei ole ei jää mitään jossiteltavaa. Niin. Se on itsestä kiinni. Niin, se on itsestä kiinni. Tässä ei voi syöttää hanskoa kellekään. Että silloin mulla on ollut 12 erää joka matsissa mäkin aikaa sitä tehdä. Että ei tässä saa itseänsä syyttää kuputella puuta. Silloin kun päästään sen pisteelle, niin silloin sen tietää, että se on aina vähän arpaheittoa. Ja varsinkin tuolla ulkomailla, missä saatetaan pelata vähän kotiin päin ja usein tehdäänkin, niin silloin tietää, että siinä saattaa käydä huonosti. Niin, juuri näin. Hei, kerros vähän sun nyrkkeilijä urasta. Miten sä päädyit nyrkkeen? Eipä se silloin junnuna, 92, niitä aikoja joskus. Niin. Mitä sä harrastit ennen nyrkkeä? En mitään. Et mitä? Mun frendi siinä Myyrmäessä, Fyyri Jari, ne oli VNS ja me pyörittiin kuin paita ja persi silloin junnuna. Ja sitä kautta sinne tuli mentyä ja sillä tiellä on ollut vielä. Ja ei mitään. Silloin tuli harrastettu kaiken näköistä urheilua, liikuntaa, niin kuin ihan pelattu ulkolätkää sun muuta ja touhuttuu. Mutta ei ollut mitään semmoista yksittäistä? Ei ollut mitään. Mä en ollut missään seuratoiminnassa eikä se mua niin kuin otsittanutkaan. Ja sinne VR jäi ja siinä niin otettiin mieltä ja mittaan. Ja no, jotain kai tässä on saavutettukin. Minkä ikäinen sait silloin? 92, mitä? Mä oon ollut 80. 11. Niin. Veiks nyrkkeily heti mukana? Kyllä se vei, että aika nopeasti mä olin kisoissa ja siellä se sitten oltiin joka kuukausena jossain kisoissa. Niin. Pitkin Eurooppaa ja Suomeen ja milloin missäkin. Mikä siinä oli, niin kun, mikä oli nyrkkeilyssä se asia, mikä sai sut niin kun rakastumaan nyrkkeilyyn? Koska jonkinnäköinen rakkaussuhdehan siihen pitää olla, jos joo, kyllä jos se on joku semmoinen, että siinä otetaan niin kun hyvällä tavalla miehet mittaa ja tykkää katsoa. Että. Ja muualle myötä on tullut hirveästi nämä malttia tietysti ja kaikkea. Että. En mä tiedä, joku siinä kieto. Tietyllä tavalla hulluus. En mä tiedä, miten mä osaan sitä sanoa. Ei, en siis, mä se polte. Niin, se on. Se on tatsi. En mä tiedä, tarviiko sitä edes selitellä sitä, että minkä takia sitten niin kun joku tietty laji sitä kiinnostaa enemmän kuin muut lajit, semmoinen löytää sen oman juttunsa ja se vie mukana. Niin no. Mites, kuka teidän valmentaja oli sieltä? Mua Pompa oli VNS silloin, semmoinen tumma kundi, siellä VN-nyrkkeilykouluun veti. Siellä mua alkoi valmentaa Jääpuro Unto VNstä, romanitaustainen valmentaja, aika arvostettu henkilö niissä piireissä jo. Siksi mulla on mustalaisia helvetin hyvät välit moneen. No niin. Ja ei mitään. Sitten mä siitä alkoi päästä junnumaan joukkoisiin ja Forssi Henkkaa tuli Mäen Pekkaa ja valmentaa. Ja ammattilaisen sitten mä valmisin Pekkaa Mäki alkuun. Minkä ikäisenä pääsit junnumaan joukkoisiin? Mitä mä oon ollut silloin 14-15 vuonna. Niin, sä pääsit aika nopeasti.
Mikä, jos sä katot niin kuin taaksepäin, niin mikä se sun vahvuus oli nyrkkeilijänä silloin jo pienestä? Kova temperamentti ja semmoinen hyvä liike koko ajan. Mä olin kauhean sinnikäs. Niin. Voiton tahto oli hirveä ja periksi antamattomuus. Sä pidit kovaa tempoa yllä alussa. Joo, ja halusin niin kuin oikeasti lyödä siellä. Jotenkin semmoinen. En mä tiedä, kai se joku piilokusipäisyys on. Luultavasti se meissä kaikissa on. Niin, vähän kappaluudessa pitää olla semmoista. Niin, pitää vähän kusipäätä olla. Niin. Se on ihan totta. Tuliko sun niinku semmoinen fiilis, tai tuliko sun koskaan otteluissa silloin pienen semmoinen fiilis, että sä olisit pelännyt sitä tai jännittänyt jotenkin? No jännittänyt kyllä on. En mä tiedä. Kyllähän nyt vanhemmiten sitä tulee myönnettyä, että on se jonkunnäköistä pelkoakin. Niin. Tein sitä junnun ajatellut sillä. Ei. Nyt se oli vaan kivaa mennä. Niin, siinä oli vaan semmoinen pieni, niin. Pieni jännitys päällä. Joo. Opit sä niin kun sitten hallitsemaan sitä jollain omalla tavalla vai? Kyllähän sitä jännitystä. Mitä sanotaan, että se on hyvä renki, mutta huono isäntä. No näin se menee. Tai sitten niin kun pelkoahan se kaikki on, mutta se on oireilee jännityksenä. En mä tiedä, se on niin kuin, miten se sanotaan. Millä tavalla sä koet, että sä nytte sitten versus silloin, jännität sä samalla tavalla ennen otteluita vai jännität sä enemmän? Sama, kyllä se saman verran se kutkutus. Sitten miettii, että vittu kun tää olisi ohi. Mutta niin, aina mä tiedän. Se on kamalaa, se on jäätävä se. Aina siellä pukkarissa on se sama fiilis ja, niin. Ja itse asiassa samat puheetkin monesti jatkuu. Joo, puheet ja se koottelupäivän rytmikin on monesti aina siis sama kaava. Jätkät puhuu siellä pukkarit, että voi vittu, minkä takia tähän nyt taas ollaan. Olemme sekaisia. Niin. Oottelupäivän hotellihuoneesta, jos. Niin. Missä nyt satut tuon lukkuun. Just niin kuin sanoit. Oispa tää jo ohi. Se on aina se tavallaan sama kenre siinä. Oh. Ja se on itse asiassa, se on mun mielestä niin kuin ne vastakohdat siinä, jotka on niin kuin ne kiehtovat jutut. Se niin kuin se fiilis ennen ottelua ja se helpotus ottelun jälkeen, niin se on se, mitä niin kuin mun mielestä niin kuin siinä ehkä haetaankin sitä. Että se on se jännitys se, ennen. Ja se laukeaminen. Joo, sit se laukeaminen. Niin kuin se euforiaolo, se just mikä siinä tulee, sitä niitä aaltoja. Just siis näin. Niin kuin moni kamppailu-urheilija ja nyrkkeilijät ja on niin kuin aika moni semmoisia, niin kuin joko niistä tulee menestyviä tai ne on niin on-off-kaverit, viinaa tai joku niin kuin ne hakee sitä. Niin mä veikkaan, että mikä jotain jännitystiloja ne hakee jostain, mistä ne hakeekaan. Niin siis mä oon monessa niin kuin ääri-ihmisiä jollain tavalla, että ei semmoista tasasta niin kuin. Joo, ja sitten nimenomaan, että monesti haetaan kamppailu-uran jälkeen, saatetaan jopa hakea sitä samaa jännitystilaa jostain muulta. Niin kuin sanoit, että se saattaa sitten olla viinasta, naisista tai jostain muusta. Niin, ihan mikä vaan. Niin monella se lähtee sitten niin sanotusti laukalle se homma. Lapasesta. Niin. Josta puheen ollen myöskin sinulla on lähtenyt se lapasesta. 2009. Huhhuh. 2009 sun ammattilaisura loppui ensimmäistä kertaa, niin Giuseppe Lauria vastaan oteltuas, eikö se ollut sen diskauksen jälkeen? Joo, taisi olla. Joo. Pidin pikku breikin ja silloin ajattelin, että nyt tämä loppuu, tämä saatanan laulu. Mikä siinä on, joka sai sut ajattelemaan, että nyt tämä loppuu? Silloin tuli semmoinen vähän väsymys siihen urheiluun, ekan kerran uralla. Sen niin kuin kevään aikana. Se ei edes enää muuttelu, oli sitä edes syksy, minkä mä ripsin vähän kyseenalaisesti. Niin. Mutta en tiedä, tää on tämmöstä. Se on semmoista, joo. Ja tota, mut se myöskin sitten vei sut vähän väärille raiteille. Niin, no ainahan tässä on kaikki näköistä suunniteltu. Mutta ja tämmöistä tapahtuu. Elämä on niin, tekevälle on sattunut, että milloin missäkin. Se ajo kierteeseen, mistä myöskin sitten tuli tuomio ja kilpailukielto, niin oliko sulla silloin semmoinen fiilis, että okei. Siitähän ei tullut kilpailukielto. Ei tullut siitä? Ei. Mitä okay. Siitähän mä oon tuomittu, mistä
se oli niinku oikeuden päätös. Ei se onkin ammattinyrkkeilijä. Niin. Mitään siihen sidoksessa. Okei. Sori, mä on vähän väärä kuva. Muistin väärin. Se mä olin ihan itse omalla tavalla silloin. Ja siitä vielä tuon jälkeen vielä 3 vuotta vai 4 vuotta. Ja anteeksi, 5 vuotta. 5 vuotta. Mm. Oliko sulla semmoinen fiilis niin kuin silloin, että nyrkkeily jää kokonaan vai? Silloin oli joo. Silloin vähän putosi tyhjän päälle ja kaikkea. No, tekevälle sattuu. Olit vailla suunnitelmaa. Niin. Olihan siellä. Se on niin monenlaisia monta puolta. Ei siitä sen enempää. Ei, ja siis... mä en tuomitse ihmisiä sen takia, että mitä ne on tehnyt ja näin, vaan pikemminkin, että millä tavalla sen jälkeen on noustu niin kuin jaloilleen. Niin, ei siinä mitään. Sitä piti niin kuin alkaa suunnittelemaan kaiken näköistä. Että opiskelin alueopiskelijan liikuntapaikan hoitajaksi ja oppisopimuksen Vantaan kaupungin. Sitten se oli semmoinen ala, mikä mua on kiinnostanut. Ja valmistauduin, sitten mä oon Vantaan kaupungin ollut töissä sen jälkeen. Nyt ollaan eläkkeelle asti. Eläkkeeseen saakka? Niin, mä dikkaan tuunista. No mä oon kattonut, mä oon seurannut tota sosiaalisessa mediassa, niin se vaikuttaa niin kuin siltä, että... ilmapiiri on raikas ja... Niin, ja... jotenkin rakennushommi omalle yritykselle ja kaikki. Siinä on, se on niin kuin paskaa. Sä näet niin kuin kuraa jotenkin. Niin. Että se on niinku raikas sun ilmapiiri. Terve. Niin, ja sitten näkee nuoria. Nuoria, että ne on tyytyväisiä. Niin, ja aikuisetkin on tyytyväisiä ja kaikki, niin se on paras palkinto silleen, ettei se ole vaan niinku... joku rähä. Niin, niin. Mikä sulla oli, sä myöskin jonkun verran kamppailet tuossa välissä, niin sä oot puhunut, että sä oot käynyt vähän painimassa ja sä oot käynyt vähän muuta tekemässä. Mikäs sai sut siihen vai oliko se vaan se kiinnostus kamppailuun? Kaikkea kiinnostus kamppailuun ylipäätänsä siihen, niin kuin, mikä niitä yhdistää. Joku niin. Niitä aina yhdistää. Että. Niin on, niin mä uskon. Niin, ja kaikki ne tukee toinen toisiinsa. Mm. Sano kuka mitä sanoo. No siis mä... Mun mielestä niin kuin, urheilijat pitäisi olla muut ihan vittu lajista riippumatta. Uskaltaa vaihtaa niitä omia harjoituksia niin kuin toisen lajin harjoituksia. Ihan rohkeasti vaan, että se antaa paljon enemmän monesti. Turha junnaa niin kuin vittu sitä. Joka päivä sitä omaa samalla kaavalla, omaa vaan se. Niin kuin. Joskus se pitää olla rososuutta siinä. Joo, joo. Ja olla rohkea. Urheilussa pitää olla rohkea, erilainen. Mielestäni ei voi olla ja niin se kuin, vaatii ennen kaikkea rohkeutta myöskin se, että sä, kun sä oot tietyllä tasolla jolla, jossain lajissa, ja sitten sä menet johonkin toiseen lajiin, ja tajuutkin, että sä oot niin kuin, ikään kuin noviisina siellä, mm-hmm. niin... Se on sitä rohkeutta, mitä mun mielestä niin kun, pitäisi olla enemmän urheilijoilla, varsinkin kamppailu-urheilijoilla, jotka monet niin kun, ne luo itselleen niin kun, semmoisen niin kun, statuksen, mistä ne ei uskalla astua pois ollenkaan. Niin no, pitää olla rohkea ja ottaa vähän siipeä jossain muuallakin. Niin, koska se kasvattaa. Siitä mä niin kun, nautin niin kun, siitä, että mä, niin kun, mua yllätellään niin kun, urheilussa just. Antaa niinku uusia semmoisia juttuja. Just näin, ja se pitää... Ihan äärimmäisyyksiä. Se pitää myöskin niin. Sen niinku kiinnostuksen siihen... Kiinnostuksen siihen omaan tekemiseen jo. Se aina kehittää jotain. Niinku paini tuo hirveästi tuo nyrkkeily lähiottelemiseen niinku oikeesti. Niin tuo. Päin. Sanoo kuka mitä pystyy vittu, mä tosiaan missä vaan vahvistaa paikkoja. Just näin. Ja siihen ottelusilmään. Joo, se kehittää sitä ottelusilmää ja mun mielestä niinku ennen kaikkea myöskin sitä, että Joskus kun sä astut pois siitä omasta tekemisestä, niin kun sä puhuit siitä lähiottelusta, niin okei, sä voit junnata. Jotenkin tulee se, että miten sä, niin kun, sä oot harjoitellut lyömällä siihen lähelle ottelemista, tunnet vittu, siinä ei ole niin kotonne olo, niin se pitää hakea vielä lähempää. Niin. Sitä kautta lähtee purkaa se jo sivulle. Siinä on mielikuvitus myös rajana. Just se näin. Jo, se, mun mielestä siinä ei tarvii mitään vittu. Ammattivalmentajalla, vaan se pitää itse taistaa joo, se joo. Homma. Mä joskus... ihmettelen, mikä tässä niinku jeesustellaan, että joku valmentaja vittu, se antaa vaan tukea sulle loppujen lopuksi. No itse ne päätökset tehdään. Ja näin se on. Jostain se pitää hakea se ääri.
Joskus se menee myöskin niin, että niin kun ne palaset tavallaan siellä päässä loksahtelee paikoille. Paikoille ihan jostain muusta. Ihan jostain vittu muusta. Vaikka golfista. Just näin. Ja siis mä oon täysin samaa mieltä. Sano kuka pitää uskaltaa olla rohkea. Joo. Silloin kun sä kangistut, niin sä oot siinä samassa saatana. Ihan muussakin elämässä, jos sä kangistut siellä kaavoihin, niin sä et ole värikäs. Itse asiassa golfista, niin mun yksi hyvä kaverini on innokas golfaaja, niin se puhui siitä, että golfissa niin oli tehty jotain tutkimuksia siitä, että kun ruvetaan harjoittelemaan toiselta puolelta, ikään kuin väärältä puolelta. Tämä mua kiehtoo, kun sä oot oikeakätinen tai vasenkätinen. Ei ne maailmalla laita sua mikään kaavaa, kun sä oot oikeakätinen, sun pitää otella sen toinen kylki edes. Ei. Ei tuolla Etelä-Amerikassa sitä edes opeta. Ei niin varmaan. Täällä on maailman likainen joka suunnasta. Joo. Ja sitten kun sä heität itses niin kun, jos toiseen muuviin, se lyö kaksi ulottuvuutta. Just näin. Ja silloin ne alkaa palaa. Niin kun se loksahtaakin sieltä toisesta puolelta. Vittu, mä teenkin sen toisen puolet paremmin. Nyt väärät puolet paremmin kuin omat puolet. Ei, nyt on sairasta. Joo. Se on sairas yhtälö. Joo. Ja niin kun, mä oon huomannut myöskin itse sen, mä en ehkä ole täysin sitä mieltä, että kamppailija välttämättä hirveästi tarvii, varsinkaan nyrkkeilijä, niin ei se välttämättä tarvii sitä punttireeniä niin kuin semmoisenaan. Okei, siitä on monta mielipiteitä. Joo, mä siitäkin hakenut niin erilaista. Niin kuin mutta joskus sä saatat löytää jostain liikkeestä, sä saatat löytää jonkun lihasketjun, että ahaa, täältäkin. Naps. Ja sitä. Niin. Ja sitten sä saat sun oman lantion liikkumaan paremmin, tai sä tajuutkin sen, että okei, tuolta mä ponnistan tähän lyöntiin, tai jotain muuta tämmöistä. Ja se on se on se mun mielestä, niin kun, joka antaa eniten siitä, että sä lähet noviisina harrastaa jotain muuta lajia, ja sitten se tuokin sinne, vaikka se ei ole suoranaisesti verrannollista niin kun sun omaa lajia. Niin. Tai niin, että sä oot edes lähtenyt harjoittelee sitä, niin kuin, sitä sen takia. Mm. Just niin kuin nyrkkeilyyn tukee potkunyrkkeilykin ja saa niin kuin ottanut just silmään. Joo, se herättää sen, se laajentaa sen peli silmän munan jo ihan ja niin kuin tekee duunia. Joo. Ja se uulle niin menoja kuin ja kaikki muuttuu. Joo. Ja ei tarvii välttämättä mitään jalka-askeleita, mutta tekee vaikka vähän huonommalla asennolla, omalla lajiasennolla, ihan sama vittu, kunhan se silmä vaan alkaa muuttua. Hakee just sieltä näin niitä värikuvia. Niin. Värikuvia. Ja sitten just niin kuin painistakin, kun se asento niin kun muuttuu pystypainissa, se asento saattaa muuttua joksikuksi ja sitten sä yhtäkkiä huomaatkin. Silloin niin kun se on paljon niin lähitaisteluomaisempi. Niin. Ihminen putoaa aina lähitaistelussa. Just näin. Tai kerrostalema sitten, kävelee ylpeä. Just näin. Nyrkkeilyskin, kun monen suurellais pitää olla vähän matalana. Alhaalta se voima tulee. Ja sieltä pääsee ponnistamaan. Sieltä pääsee ponnistamaan ja sitten on niin kuin turvallinen. Muuten jos sä oot vittu pystyssä, kun tikapuulla kävelisit. Mm. Tai tikapuihin kiipeisit. Vähän niin kuin. Harjoittelit sä myöskin mattopainia? Kyllä. Ihan. Laidasta laittaa. Laidasta laittaa. Kenen kanssa sä treenasit? Kyllä mä oon käynyt ihan GP10 ja monen vapaa-ottelun kanssa. On tossa Kuivasenkin kai joskus jotain vähän nyhjennyt. On tossa monen näköisiä urheilijoita aika paljon kohdalla. Mm. Mun mielestä se on makeeta, että ja kyyti on ollut kylmää. Joo, mutta sitäkään ei pidä pelätä. Ei urheilu mitään kivaa aina voi ollakaan. Ei. Ei saa olla. Jos se on kivaa, niin ollaan liian. Silloin ollaan liian niin kuin omalla mukavuusalueella. Ja se ei enää kasvata. Nyt on tuli niin kuin me alettiin vetää kovin juoksuharjoituksia, niin kuin oikeasti taas kestävä, ihan kilpaure, niin kuin juo kestävä. Mä olin niitäkin, että vittu, meni ihan elukaan reenaamisen välillä. Joo. Kontaktiin pitkin tarvipakkaisella. Ja sitten se on jännää, että niistä varmaan osaa sitä, että mikä nyt on ylirasitusta kipeäksi tultu. Niin, kun se on erilaista ärsykettä. Jotain niin vireenin reenejä, kun lähdet vetämään tuossa. Joo, ja sun kroppa ei välttämättä ole niin, ihan valmis. Niin, se ei ole ihan. Niin kuin urheilulääkärit, mitä mä oon tehnyt eri lailla kuin ennen. Niin. Mä rupesin nauramaan. Kaiken. Brutaalia. Ei siis, mä veikkaan, että mitäköhän mä just mietin. Tuosta kun sä puhuit siitä, että niin, mukavuusalueelta poistumisesta, niin jos sä haet lajinomaista kuntoa, niin kuin puhutaan usein, että sen treenin pitäisi olla lajinomaista ja kaikkea näin. Joo, totta kai. Mutta
Se ongelma silloin, kun sä pysyt niin kuin lajinomaisissa treeneissä, eli vaikka et sä pysyt niin kuin neliön sisällä aina ja totut vaan olemaan siellä, niin sä totut omalla tavallaan niin kuin lepäämään siellä. Tulee se osa tehdä sitä lajilepoa. Joo. Ja, se nuoretus neliössä. Niin. Ja silloin sä et saa painettua ittees yhtä piippuun ei, kuin ei, se, että muussa, joku pistää sut juokseen. Niin. Vaikka vittu sulkapallossa. Niin. Et niin. Jos sä oot tottunut ottelemaan tai sparraamaan sanotaan semmoiseen 85-90% intensiteetillä, niin sä harvoin nostat sitä siitä ylöspäin, kun sä jäät aina vähän säästelemään. Kyllä. Mut sit jos sut heitetään juoksemaan, niin kuin sä just puhuit, niin sä et vielä tiedäkään sitä, että miten siinä levätään ja miten sitä tehdään. Taloudellisesti. Niin, siellä niin kuin lähti telottaa itse, niin. Mikä on hyväkin. Todellakin. No, mitä nyt sitten, kun ylirasitus, mitä sä muuten sanoisit ylirasituksesta, että rupeeko se olemaan? Sanoit, että se parantuu vain levolla. Kauan. Siinä voi mennä kuukausiinkin. Tähän nyt sanoo, että mennään nyt kesä yli vittu tossa huiliin, mutta jos meinaat kilpaurheilla, niin kesä yli huiliin saat miettiä vittu. 3-7 lähenee sun muutin. Huhhuh. Niin. Missä sä kävit? Millä lääkärin? Mä kävin terveystalolla tuolla. Okei. Okay. Siinä oli aika useammin lommia. Lehtovirta ja onhan noita. Niin. Ei siis mä oon joskus ite kärsinyt ylirasituksesta kanssa ja se vaikutti selkeästi kuntoon. Mulla ei varmasti yhtä pahasti mennyt niin kuin sä oot puhunut tässä nyt, mutta mä huomasin, että se laski niin kuin hormonitasoja ja mielialaa ja kaikki kolot, se on ihan vetovekin. Joo. Ja silloin niin mä sain treeniohjelman sieltä kyseiseltä lääkäriltä, missä mä kävin, niin mä sain että okei, että nyt otetaan 2 kuukautta muistaakseni niin pelkkää kävelyä tai pyöräilyä. Mm. Et ensiksi lähdettiin ihan niin kuin siitä, että pikkuhiljaa, koska se tiesi, että en mä pysty olemaan paikoillaan. Joo. Koska se on ehkä pahinta, mitä niin kuin, kun lääkäri sanoo urheilijoille, että no, antaa taputtaa sua selälle ja sanoo, että no, mene kotiin lepäämään. Niin. Kun se on oikeasti. Jos se on urheilijalle vaikein. Niin, jos ei se lääkäri tiedä, jos ei se lääkäri itse ole urheilija. Mutta se sanoo kanssa, että kyllä niin kevyttä liikuntaa, että pitää mielen mukaan mennä siihen vaiheeseen. Niin. Liikkumista ei kannata mielen lopettaa missään nimessä. No ei tietenkään. Se on pahinta, mitä voi niin urheilija tehdä. Se on vaan jatkaa sitä. Mm. Mutta se ainakin auttoi mua se, että mä sain niin kuin selkeät ohjeet, koska niin kauan on reenannut niin kuin tavallaan jonkinnäköisen ohjelman mukaan tai ollut jotkut semmoiset treenipäivät, niin mä tiesin, että mä pystyn vielä pitämään ne treenipäivät, mut vaan korvata mulla harjoittelu. Niin sit, silloin taas niin kun pääkoppa pysyy kasassa niin kun, ja se tuntui niin kun merkityksellisesti sieltä tehdessä. Se on just näin. Mitä sä ajattelet sun urasta nyt sitten? Sä mainitsit just, että 3-7 lähestyy ja näin. No, mitä mä nyt siitä haluatko uran vielä myrkkeillä? Kyllä mun tulee semmoinen, mutta välillä tulee, no nyt on tullut semmoinen, että onko tämä vittu tässä. Että kun se matto lähti niin rumasti alta tuossa keväällä, tai nyt pari viikkoa sitten, mutta 3 viikkoa sitten. Ja en tiedä perkele. No kyllä se nyt ainakin. Nyt on semmoinen fiilis, että en tiedä perkele. No niin, kyllä mä tämän fiiliksen tiedän. Mutta mä veikkaan, että säkin oot niin kun sen verran järkevä jätkä, että sä tiedät nytte, että sä oot ottanut oppia noista virheistä. Itse asiassa 30 tässä matkan varrella ottanut oppia, niin voi Jeesus perkele. Niin sä tiedät, että jos ajatellaan, että ensi vuonna tähän samaan aikaan, niin olisi taas valmistautunut minne niin kuin samanlaiseen niin, matsiin. Kyllä mä varmaan kyllä mä aikaisemmin otan matsiin varmaan olisin. Tuo on tuossa tarjottukin matsiin. Voit sä puhua siitä ollenkaan, että mitä on tarjottu? Ei ole nyt vielä silleen. No ihan näyttää Suomen mittapuolella toista. Mm. Se harmittaa silloin näistä kusitestissä, kun löytyy sitten neste. Surissa kuullaan nesteenpoistolääkät, niin sieltä jenkeästi mä sanoin, että Robert Guerrero matsin tarjottu, kun otti Mayweatherin kaavaa. Mm. Se on vähän jäänyt silleen
Mitä jos kaivomaan. Se olisi toteutunut? Mitä se olisi? Vähän tolppalo, jos lähtee vähän Amerikkaan. Olisiko se jäätävää? Kyllä se olisi jäätävää. Kyllä mä tykkäisin. Kyllä mä tykkäisin. Siitä voisi tehdä reality TV:kin. Tolppola Amerikassa. Joo. Puhun vähän sikaa suomea ja sikaa englantia. Miten se homma meni? Mä oon lukenut asiasta, mutta en tiedä detailseja. Mikä parempi hetki kysyä suoraan itse mieheltä, että mitä siinä tapahtui? Ei, sulta siis löytyi kusitestissä, doping-testissä, niin löytyi nesteenpoistolääkettä. Silloin matsi viikolla mä olin semmoinen design kuin Waterloss-tuote. Tai mikä? Waterloss. Mikä vuosi tämä oli? Häh? Minä vuonna tämä oli? Silloin 2015. 2015, silloin kun sä olit tekemään. Ei, 14. Koska se oli se S, mutta hetkinen 15. 2013 vai kun joo. 14, 15. Jotain semmoista. No anyway, niin sä olit silloin tekemässä comebackia. Joo. Kaikkien noiden vuoristoradan jälkeen kiskoilla. Se on kaikenlaista sattunut. Kaikenlaista. Niin, sait tekemässä comebackia ja sitten kävi toi. Joo. Fiilikset ei varmaan ollut silloin ihan parhaat. No ei vittu, kyllä se vitutti. Mikä se oli se lääke, mitä sieltä löytyi ja mistä se... Mikä nesteen poistui, mikä se oli se tarkemmin? Mä en muista tarkemmin näkään. Niin. Mutta se oli... Kiellettyä kuitenkin. Mutta sitä ei löytynyt se lisäravinteen pulkin kyljessä. Tainhan noista, mikä tulee rajojen yli johonkin myyntiin. Nehän nyt voi olla mitä vaan, mistä vaan. Mm. Mikä se oli? Nämä on näitä, joo. Ei siis, ja nehän on... Ihan 2 vuotta käytännössä vedestä saat, niin ei se voi Jeesus pelkää. Mm. On se, kun se on suhteutettu siihen, mitä maailmalla niin kuin, tai varoituksia. On ne koventunut tietysti tuolle maailmalle. Niin, mä menisin just sanoa sitä, että nehän on nyt koventunut aika paljon, koska esimerkiksi UFC:ssä niin kärryjä käy koko ajan. Ja nimenomaan tavallaan noista, no okei, siellä käy myöskin ihan aiheesta niin kärryjä paljonkin, mutta siellä on myöskin paljon näitä lisäravinnekärryjä, kun se ei ole kumminkaan niin valvottua se lisäravinnetuotanto ja koko se business. Aivan. Niin. Mutta mikä se oli se lisäravinne, mitä sä otit? Joku Waterloss-tuote. Waterloss. Ja sä otit sitä painonpudotuksen yhteydessä. Niin, sitä oli tarvittaisi ylimääräistä nestettä poistaa. Mä nyt tiedän pois, mulla oli painot kohdalla ja kaikki. Ihan tyhmyyttäkin. Niin. Sekin asia. Ja ilmeisesti se poisti nestettä vähän sitten paremmin. No, poisti 2 vuotta nestettä. Vittu. Brutaalia. Onneksi mulla on vettä siinä suhteen. Niin, tuli just rupeaa naurattamaan. Saat takas sinne. Kaikenlaista. No, mutta se on nyt loppuun käsitelty ja kaikki on sovit. Mä oon ihan... Mutta sä päätit sen jälkeen vielä kumminkin. Niin, alettiin suunnittelemaan tätä tapahtumaa ja paluuta tuohon kotikehään. Ja... No, vituushan sekin meni. No sekin meni vituis, mutta... Mä tiedän, ehkä sen kuuluukin olla tommonen kimikkivinentiä. Niin, en tiedä. Kyllä kai. Vai onko tämä varoitus jostain, että vittu pitäisi lopettaa? En tiedä, onko se varoitus siitä, että pitää lopettaa. En tiedä, tässä on kaikki elämä pähkäyty. Oletko muuten huomannut mitään niin kuin terveydellisiä vaikutuksia? Sä oot kumminkin, sun ala on tietysti päävammat on aika suurena puheenaiheena tänä päivänä. Kyllä. Ja aina ollut varmaan nyrkkeilyssä, mutta niitä on muun muassa nyrkkeilystä jenkkifuriksesta. Ja, no joka lajissa aina, niin, kun kroppa tärähtää, niin sehän niin, voi tuoda myös aivotärähdyksiä. Puhutaan nykyään tästä CTE-syndroomasta, vammoista, mikä se nyt sitten onkaan. Mikä niin, se on, niin. Niin, oot sä huomannut itsessäsi mitään, koska kyllähän sen nyt jokainen tietää, että jos... No, kyllä mä nyt kehostani huomaan sen verran, että näin palaudu ennen kuin normaalisti, niin kuin reeneistä välttämättä. Mutta silti nyt pitää painaa tässä vähän kovempaa. Mutta en tiedä, en mä nyt huomaa, mua ei tyrmätty koskaan.
Ei koskaan tyrmätty. Ei. Vittu. Lyöty lattiaan on kumminkin. Ei ole. Ei ole edes lyöty lattiaan. Ei, en ole käynyt polvilla lattiassa. Boom. Lukua on kyllä laskettu pystyyn, mutta niin, on aina vähän häilyviä. Joo. Ja sit, mutta se ei koskaan. Ei ole mitään niinku. En tiedä. Jokainen nyt voi ajatella mitä haluaa. No, tiedätkö mikä mä oon huomannut kaikista koomiten niinku nyrkkeleitä, niin ainakin missä kohdistuu iskuja päähän, niitähän niinku seurataan eri tavalla. Niinku niitä. Mm. Näkyykö tosta noin lyönnit tosiaan? Heti. Ensin reaktio voi olla niinku sellainen. Mä aistin hieman ihmisestä semmosia niinku. Tiedätkö sä, että joo, moni puhuu jostain nimeltä. Mä oon nyt semmoset toimista ottelijoista, että sehän on ihan pihalla jo. Ja se on jo, että sitä on lyöty liikaa. Mutta vittu tämmösiä niinku kuulee jatkuvaa. Joka päivä iikottaa. Kyllä, joo, siis mä oon huomannut kans. Sit kun silleen, että no näkyyks muussa? Ei sussa, ei! ei sussa, mutta noissa muissa. Niin, se eiks menee niinku vittu, jotenkin se niinku sitaisti rupeaa. Niin, enää vaan. Mä veikkaan, että okei, sehän näkyy naamasta tai ulkonäöstä, saattaa näkyä se, että on otettu iskuja vastaan. No jotain silmäkulma-arpia niin, ja tuommoista, niin ne nyt on niin, eri näkyy. Tiedätkö, kun se aletaan niinku katsoa katsetta. Ja joo, ja sitten myöskin se... Joku ajatuksen reagoikseen johonkin. Sitten myöskin se, että et monethan nyrkkeilijät ja kamppailijat kantaa itseensä vähän enemmän kyyryssä, koska ollaan totuttu siihen niinku asentoon. Joo, niin just. Ja se saattaa niinku pistää silmään. Mutta sitten myöskin iskut, niin kun ne tulee suoraan edestäpäin, niin nehän vaikuttaa puhekeskukseen. Totta kai. Ja silloin kun ihmisellä vaikeutuu puhe, mikä monella nyrkkeilijällä saattaa sammaltaa vähän, tai se saattaa olla vähän hitaampaa se puhe tai jotain tämmöistä. Vaikkakin ne kävisi ihan niin kuin täysillä muuta. Täysillä, niin on. Mutta koska se puhe on erilaista, niin sitten ihmiset tavallaan niin kuin rupeaa vähän kattelemaan, niin kuin sä just sanoit. Se mua on pistänyt niin kuin sen. Vähän käy niin kuin suruksikin jo. Niin. Sitten jääkiekko, tai niin kuin monia muita lajeja, missä on vähän samanlaisia takauksia tälleen, tai mitä vaan voi tulla päähän, niin ei niitä ole. Ei niitä tajuu asioita. Niin. Mutta sä et ole huomannut mitään. Sulla, niin kuin sä sanoit... No en mä nyt... No, aina tässä vähän jätettää, mutta... Muija vähän kitisi asioista, mutta se vissiin kuuluu asiaan. Niin. Sulla on kumminkin aika vahva niska. Sen näkee, että sulla on vahva niska. Ja varmasti no, sehän tukee niin kuin kestävyyttä. Totta kai ihan helpottaa. Oletko treenannut sitä jotenkin erityisesti? Oon, mä niskaan jumpanut. Koska sehän on yksi semmoinen, joka on niin kuin... Monella heikko. Ja se niin kuin... auttaa sitä tyrmätyksi tulemista. Nimenomaan. Se, että mitä vahvemmat niskat sulla on, niin sen paremmin sun pää pysyy paikallaan. Pää pysyy paikallaan, se viili ei heilu siellä sisällä. Mm. Niin. Varmasti sekin on ollut niin kuin yhtenä tämmöinen. Mutta kyllä sen jokainen varmaan ymmärtää sen, että jos sä rupeat hakkaamaan MacBookia pöytään satoja kertaa jo päivässä, niin se saattaa jossain vaiheessa mennä rikki. Se voi vähän värähtää. Ja samahan se on myöskin nyrkkeilijöillä, että jossain vaiheessa se tulee se mitta täyteen, mutta missä vaiheessa se tulee, niin... Se on eri juttu. Se on eri juttu. Se on yksilöllistä ja sitten vähän niin, miten se ura on ja millaista elämää sä vietät. Ja se on monen sattuman summa. Mm. Mutta ei, moni, ketkä niin kuin, mitä pitämään uureen, ne on tosi kurialaisia niin elämättä. Niin, ja se on mun mielestä se taito, tai ne eväät niin kuin urheilusta, ne voi kantaa tosi pitkälle muuallakin. Muuakin elämässä. Just se, että sä otat ne opit, jotka sä oot oppinut siellä urheilussa, sen kurinalaisuuden, sen kaiken, ja sitten sä viet sitä eteenpäin muualla. Niin just. Mutta se on vaan se, että se pitää niin kuin tajuta se asia, kyllä, koska joillakin se ei koskaan mene jakeluun ja ne, niin kuin sanottu, niin menee sitten sinne väärille poluille ja jää sinne. Niin. Saahan siellä käydä, kunhan muistaa tulla takaisin. Kaikkea voi kokeilla. Näin. Sä oot muun muassa sanonut, että eihän urheilija ole mitään, jos rekordissa ei ole muuta värikästä kuin urheiluura. No se on semmoinen heitto. Mutta ehkä se pitää vähän paikkansa. Ja kyllähän sun kohdalla pitää paikkansa.
No vittu, no jos ei muuta ole, niin... Kaiken näköistä. Tässä on kaiken näköistä tuntee erilaisia persoonia. Aikamoinen siis, tivoli. Aikamoinen tivoli, mutta näin mun mielestä niin kuin mielenkiintoisimmat ihmiset on semmosia, jonka elämästä voisi kirjoittaa kirjan. Joo. Koska jos se kirja on niin kuin semmoista yhtä vittu onnistumista alusta saakka, niin sä luet siitä, hyvä jos sä luet puolet ja heität pois sen kirjan. Joo, kun tulee niin ekaisin kuin jälkeen tulee unia. Niin, mutta sitten taas se pitää olla niin kuin semmoista vähän värikästä. Niin, semmoista ja... vähän niin kuin... uutta ilmitulevaa. Ja... Niin. Kyllä tiedät. Kyllä mä tiedän. Mutta nyt 3-7 uran jatkoon, tai 3-6 kohta 3-7, niin uran jatkoon vielä auki. Kö? Kyllä se on vielä auki. En ole tehnyt päätöstä. Jos ei ura jatku, niin nyrkkeily lähde. Mua kiinnostaa itseäni, niin kun olo toimii. Valmennus ei ole mun juttu, mutta mua kiinnostaa niin kun se promootit. Järjestää sitä, missä minkä takia urheilija tekee töitä, että pääsee esiintyä. Eikä se, että niin kuin, se on yhtä tärkeää kuin vaan harjoitella. Todellakin. Siis sehän on... Hyvät puitteet, että sille ei ole yleisöä. Mä oon aina niin kuin vituttanut kamppailuudet, kun nämä hallit on monesti tyhjiä. Että jollain tavalla se jengi pitää houkutella. Ja mua kiinnostaisi niin kuin musiikin ja nyrkkeilyn urheilu. Niin kuin urheilu ja kaksi kulttuuri niin kuin yhdistyy. Mm. Jolla tavalla se poka pitää houkutella sinne halliin. No näin se menee. Ja just niin mulla se... on tossa vähän suunnitelmia. Otetaan. Kaikki kerro aikana. Nyt. Ei, mä kerro tässä vielä mitään. Eli otetaanko part 2, sit kun sä kerrot lisää niistä? No katsotaan, jos saadaan hommat menee läpi. Niin... Ei, mutta toi, niin kuin sä puhuit siitä, että monestihan urheilu ei välttämättä nähdä kulttuurina, mutta sitähän se nimenomaan on. Miksi jostakin voi sekoittaa? Niin. Just näin, että sä sekoitat kahta kulttuurin lajia ja teet niin. Sitä. Ja missä se tehdään? Että onko se aina välttämättä tarvitsisi olla joku urheiluhalli? Tai... Ei todellakaan. Voi olla missä vaan. Mielestäni kun vapaa-ottelussa on ollut hyvä, kun on vielä kulttuuritalolla, niin se on joku ihan uusi media. Niin on. Siinä on jotain uutta. En ole itse käynyt paikan päällä katsomassa. Viimeisenkin kisahallissa mä oon käynyt katsoa Mehmetin ja Valtosen paikan niin. Päällä vapaa. Eli... tulevaisuudessa, niin sä pysyt vieläkin nyrkkeilyn parissa. Kyllä, mä en nyt urheilun parissa lähde mihinkään. Miksi mä lähtisin? Mun kyllä mä treenaan itsekin tietysti siinä. Niin. Mua ei se valmennus ole ikinä niin hotsittanut. Muuten kiinnostaa antaa kyllä tipsejä ja tommosia. Mitäs sun lapset tekee? Urheileeksi ne? Salibändiä. Ja... ui ja ratsastamassa. Yksi vähän etsii paikkaansa tuossa vielä. Se voisi olla, siitä voisi tullakin nyrkkeilyssä. On pitkä huiskee, kova kätinen. Okei. Mutta kaikkien paras vanhin poikasi näin nyrkkeily, niin se oli mukana Virossa jos valmistusvaiheessa. Niin kaveri kysyi siltä, että Jaro, ootko käynyt nyrkkeilemässä? Se ilma oli tälleen, se oli just tämmöinen, en ole käynyt. En ole. Se näki, että vittu tätä nyrkkeilyä. Ai jaa. Se oli kuva. Mun mielestä se oli niin jotenkin täydellinen kuvaus siitä, että hei ihan vittu, kuiksikään lapsesta ei tule nyrkkeilyä. Joo, ei, mutta... Ne on nähnyt sitä niinku liikaa. Ne on varmasti nähnyt. Se pelaa salibändiä, se on tykkää ja pyörittelee palloa. Ja se on tärkeintä se, että... Tässä on semmoinen oikein kova harjoittelukulttuuri, jos siihen uppanut ollenkaan. Niin. Se on vähän laiskempi. Vähän pyylevämpi kuin mä olin samassa. Mutta ei se mitään, se on päässyt intoon ja... Näin se pitää olla. Ja eihän sitä tiedä. Sehän monesti murrosiassa niin se saattaa vasta niin kuin löytää sen oma lajin. Mielestäni se on se oikea vaihe se löytää. Niin onkin. Koska ennen sitä pitäisi vaan kokeilla. Koska kokeilla ja käydä maistelemassa erilaisia. Ei niistä tarvitse onnistua mikään. Kunhan vaan käy kokeilemaan. Niin ja ulkoilemaan. Ja... just näin. Ja on se... vähän vaikka villipi. Joo. Se koo paljon. Ja se, että saa niin kuin... Sieltähän se... niinku kenestäkään ei voi sanoa, että jostain ei tule ikinä mitään tai jostain, se on ihan väärä. Ei, siis tämähän oli tämä Lontoon olympialaisten, mä en muista oliko se nyrkkeily, nyt ei tule mieleen nimeä. Aika monessa olympian voittajassa on niin. Semmoinen, niistä ei olisi pitänyt ikinä tulla. Niin, että ne on aloittanut sen, niinku sen leipälajinsa vasta. Vaikka parikymppisenä. Niin se
se kaikki, mitä ne on tehnyt siellä ennen, niin on lisännyt niin kuin sitä, parantanut sitä atleettisuutta, joka sitten taas tarkoittaa sitä, että sä vaan tunnet oman kroppas paremmin ja osaat käyttää sitä monessa eri tilanteessa. Ja sä oot avoin niin kuin jutuille ja sitä kautta saat löytää sen oman jutun, plus että tuoda sinne kaikki se, mitä sä oot aiemmin oppinut. Mm. Ei, se on jännä seurata. Mut siis, joka tapauksessa tulevaisuudessa, tai tulevaisuus on vielä avoin. Sulla on hyvät suhteet joka suuntaan, niin kun kyllä. Nyrkkeilyssä ei ole olemassa, niin en epäile hetkeäkään, etteikö se suunnitella. Suunnitellaan. Hei, kiitos kun tulit. Ei mitään. Kiitos, oli harvoin kuka pyytää tänä päivänä. Ei, kyllä mä usko, sua pelätään niin paljon, se on se. Ai, vai mua pelätään. Joo. Että meni näin. Hyvät persoonit, pelko tulee roolissa. Kiitos myöskin teille hyvät katsojat. Muistakaa käydä tykkäämässä ja jakamassa näitä meidän jaksoja. Mutta joka tapauksessa, Juho Tolppola, kiitoksia kun tulit. Ei mitään, kiitos. Sä oot alfa. Alfa. Brutaali. Nähdään. Nähdään. Moro.